Se on mielenkiintoinen, moi. Mielenkiintoinen, että aika usein viime aikoina on Espanjassa ja Latinalais-Amerikassa lehdessä kirjoitettu juttuja Suomesta. Ja ei pelkästään siitä ne perusjutuja, mitä voi kuvitella, eli ne, joka liittyy tämä Venäjä, se raja, sota, Ukraina ja kaikki tämä, missä Suomen tietysti valitettavasti on mukana, koska ollaan täällä naapurissa. Mutta muita juttuja, vähän niin kuin tämä, että tiedätkö siinä, siis artikkele kuten esimerkiksi, että suomalaiset juovat eniten kahvia maailmassa. Minäkin muuten tein yhden videon liittyen siihen juuri äsken. Ja tämä on monelle niin kuin superihme juttu. Tai esimerkiksi sitä, että Suomessa lapset lukuvat, tietysti yleensä ne on vähän niin kuin hyvin kärjistetty, eli on 30 astetta pakkasta ja lapset nukuvat ulkona, vauvat, no ja semmoista. No mä sitten tietysti yleensä korjaan nämä asiat ja kerron, hei, ei se noin on, ei se noin 30, mutta vaan 20. No tietysti on ihan ihmeessä koko juttu. Sitten ja sitten muita juttuja, mitä mä oon annokin, tämä, että Suomessa koulussa ei ole läksyjä, tai hyvin vähän läksyt. Sekin on semmoinen, joka kaikki ihmettelevä. Juuri ei kauan sitten tämä juttu oli niin vähän semmoinen kova keskustelua Chilessä, muistaakseni. Ja Chile tai Uruguay, joku niistä kahdesta. Sitten, sitten toinen uutinen, mitä tullut Suomestakin aika paljon, on, että Suomessa tämä on vähän niin kuin Japani, että aina kun menen johonkin taloon, sinun pitäisi olla kengät pois. Minä sitäkin olen kommentoinut sitten mun oma juttuja espanjaksi tässä kanavassa, että kyllä mun mielestä se on hygienia kysymys, on erittäin tärkeää, että kyllä kengän pois. Mä inho, kun mä näen nämä amerikkalaiset elokuvat, varsinkin jenki tarkoittaa, kun sanoo amerikkalaiset, ja sitten ne ihmisiä kavelee, siis samalla kengänä ne hyppää sinne sänkyyn ja niillä on kengiä jalassa, se niitä, joilla oli ulkona. No mä näen toi ihan kuvottava, mutta monelle se on niin kuin, wow, ihme, että otetaan kengät pois, no mä selitän, miksi se syy. Sitten tässäkin, tänäkin on viime aikoinakin puhuttu, että tämä, mikä se on, miten sitä kutsutaan, vaping, tämä juttu, mä en osaa mikä tämä on, tämä sakkotupakkahomma, että ei kaikilla on kädessä semmoinen muovi, telki, mukki, aparatus, kone, missä vedetään sitä höyryhomma, että sitäkin on ollut kirjoitettu, ihmetelty, että wow, joku kävi, joku turisti täällä, ja se katsoi, että jokaisella nuorella on toi kädessä, että tämä oli vähän niin kuin ihme juttu, ja sitäkin mä ihmetelin, ja mä en tykkää yhtä, mutta täytyy sanoa, minusta on tullut aika niin kuin hyvin, niin kuin, mitä voi sanoa, konservador, ei oikein tykkää toi sakkotupakkahomma ollenkaan. Mutta olko. Mitäs muuta Suomesta on kirjoitettukin? No tietysti kun on ollut kova pakkasta, miten ihmisiä elää täällä, kun on niin kova pakkasta. Ja sitten yleensä ne uutiset, yleensä ne menee sille, että kun ne puhuu Suomesta, aika usein se eksotinen Suomi on Lappi. Eli mitä tapahtuu Lapissa, se on niin kuin koko Suomi heille. Vähän niin kuin toista paini kuin meille täällä Suomessa. Yleensä kun mennään uutiset, no aika usein kaikki mitä tapahtuu, Kehä Kolmonen siellä sisällä ja Helsinki ja toi olisi vähän niin kuin koko Suomi, vaikka Suomi on paljon muuta kuin toi alue. No, mutta se on toista paini muualla. Muualla Suomi, kyllä se eksotinen Suomi, se on se Lappi. Lappi on se Suomi. Mitäs muuta sieltä onkin? Sitäkin on kirjoitettu juttuja. Yleensä nämä uutisenne on sitä, että joku on tehnyt joku, matkustanut Suomen, tehnyt joku video, ja sitten sen jälkeen tämä pääsee sitten joku kommentoisi siellä jossakin Espanjassa tai Latinalais-Amerikassa, se uutinen vähän niin kuin leviää ja semmoista. Ja sitten yhden mitäkin on ollut, tietysti kun on poliittisia juttuja, kun on nämä vaalit, mitä on monessa paikassa. No miksi Sanna Marin ei ole? Multa on kysytty siitä, mä sanoin, että mitä Sanna Marin jo sanoi jo muutama kuukausi sitten, että hän ei koe, että pitäisi
nyt osallistu vaaleihin. Mä en puhunut enemmän, mä voin sanoa paljon enemmän, mutta en viitinyt. Mutta kuitenkin, että miksi toi Marin, jos on niin suosittu, miksi hän ei voi olla presidentin ehdokas? Ja semmoisia, eli kyllä Suomi on aika paljon muodissa siis maailmassa. Nämä pikku vähän juttuja, nämä vähän niin kuin kuriositeetia Suomessa. Semmosta. No niin, mä vain halusin kerron teille tämä pienen raportin ja samalla kiitän, että minulla on meidän kanavassa tämä La Taberna de Miguel on jo yli 1000 tilaaja, joka on aika mahtavaa. Mä oon tosi kiitollinen. No niin, ei muuta kuin semmoista. Heippa!